Sähkö virtaa ympäri Pohjoismaita kuin verisuonistossa. Modernin sähköistyneen yhteiskunnan sydän sykkii tasaisesti, eikä häiriöitä saa olla. Sähköllä toimivat niin katuvalot ja tietojärjestelmät kuin kahvinkeittimet ja tehtaatkin. Energiaintensiivisessä Pohjolassa tarvitaan paljon energiaa, mutta mistä sähkölaskussa itse asiassa maksetaan? Sähkön hinnan juuret juontavat sähköpörssiin, josta jälleenmyyjät ja suuret teollisuusasiakkaat ostavat tuottajien tuottamaa sähköä. Pohjoismaiden sähkön tukkumarkkinat yhdistettiin ja Nord Pool-sähköpörssi perustettiin 1990-luvulla, jotta Pohjolan sähkön tarve voitaisiin tyydyttää tehokkaammin ja edullisemmin. Kilpailu pohjoismaisilla sähkömarkkinoilla on tiukkaa, sillä tuottajia on yhteensä noin 350. Sähkön tukkukauppa toimii samoilla periaatteilla kuin mitkä tahansa raaka-ainemarkkinat. Kysynnän ja tarjonnan laki määrää päivän hinnan. Sähkön tukkuhintaan vaikuttavat myös sää sekä polttoaineiden ja päästöoikeuksien hinta. Järvien, jokien ja vuonojen Pohjoismaissa merkittävä osa tuotannosta perustuu vesivoimaan. Mitä enemmän sataa, sitä enemmän saadaan kustannustehokasta energiaa. Uusiutuva vesivoima onkin suuri etu Pohjoismaissa. Osaltaan sen ansiosta meillä on tarjolla edullisempaa sähköä kuin monissa muissa Euroopan maissa. Pohjolan haasteena on kuitenkin kylmä sää, mikä nostaa sähkön kysyntää ja hintaa talvella. Kovina pakkaspäivinä voi sähköpörssissä syntyä hintapiikkejä, kun käyttöön on otettava kalliimpaa varavoimaa. Vastaavasti kun kysyntä on vähäistä, hinta laskee. Sähkön tukkuhintaan vaikuttavat myös sähkön siirtoyhteydet maiden sisällä ja niiden välillä. Pullonkaulatilanteessa järjestelmä alkaa yskiä ja sähkön hinta voi tilapäisesti nousta, jos edullista sähköä ei pääse virtaamaan alueelle tarvittavaa määrää. Pohjoismaiset sähkömarkkinat toimivat kuitenkin varsin hyvin, eivätkä ole yhtä haavoittuvaiset kuin yksittäisen maan oma sähköjärjestelmä. Pitkälle sähköistyneessä yhteiskunnassa luotettava sähkönsaanti on ratkaisevan tärkeää. Tulevaisuudessa sähköä tarvitaan entistä enemmän, koska sillä korvataan muita energianlähteitä, esimerkiksi liikenteessä autojen polttoaineita. Sähkön tuotannolta odotetaan myös vähäpäästöisyyttä ja entistä suurempaa tehokkuutta. Siksi kehitys kulkeekin kohti yhteisiä eurooppalaisia sähkömarkkinoita. Energia- ja ilmastotavoitteet saavutetaan paremmin yhdessä. Sähkölaskun maksaessaan kuluttaja saa itselleen energian lisäksi myös luotettavaa sähkönjakelua. Siirtomaksut nielaisevat kolmanneksen kaikista sähkömaksuista, mutta summalla saa myös paljon. Energiaintensiivisessä yhteiskunnassa sähkönsiirron täytyy sujua mutkitta. Tehokkaimmastakaan sähkön tuotannosta ei ole iloa, jos sähkö ei tavoita käyttäjiään. Luotettavuus ei synny tyhjästä. Se vaatii energiayhtiöiltä sähköverkoston pitkäjänteistä kehittämistä ja jatkuvia investointeja. Myös vanhan sähköverkon päivittäminen modernin elämän tarpeisiin vaatii suuria investointeja. Uusista vesi-, tuuli- ja aurinkovoimaloista asennetaan sähkölinjat verkkoon, automaatiota lisätään sekä varaudutaan sähköautoistumiseen. Pohjoismaissa rakennetaan vuosittain tuhansia kilometrejä uutta sähkölinjaa. Säännöllinen huolto ja ympärivuorokautinen valvonta pitävät huolen, että myös olemassa olevat lähes 1,5 miljoonaa kilometriä sähkölinjaa pysyvät kunnossa. Sähkönjakelun selkärankana toimivat valtioiden omistamat kantaverkot, jotka välittävät voimalaitosten tuottaman sähkön edelleen alue- ja jakeluverkkoihin. Sieltä sähkö kulkee elinkeinoelämän ja kotitalouksien tarpeisiin. Sähköyhtiöllä on yksinoikeus oman alueensa siirtoverkkoon. Tämä järjestelmä luotiin 1990-luvulla kuluttajien etujen turvaamiseksi sekä päällekkäisten sähköverkkojen välttämiseksi. Tehokkuusetu on selvä. Kahta sähkölinjaa ei kannata vetää samaan paikkaan. Yksinoikeusjärjestelmän vuoksi sähkön siirtohintaa säädellään lailla.
Viranomaiset määrittelevät sähkönsiirtomaksujen tuotolle ylärajan, jota ei saa ylittää. Tämän päivän sähköverkko on automatiikkaa ja tietoteknisiä ratkaisuja hyödyntävä älykäs verkko. Älykkyys auttaa esimerkiksi sähkönjakelun häiriötilanteissa. Mahdollinen ongelmakohta voidaan paikallistaa nopeasti ja kiertää niin, että häiriö vaikuttaa mahdollisimman harvan elämään. Myös älykkäät etäluettavat sähkömittarit auttavat kuluttajia seuraamaan omaa sähkönkulutustaan ja tehostamaan energiankäyttöään. Pohjoismaissa näitä laitteita on asennettu jo miljoonia. Sähköverkot kehittyvät ympäröivän yhteiskunnan mukana. Sähköverkon investointeja suunnitellessa yritetäänkin aina miettiä, miltä tulevaisuuden maailma voisi näyttää vuosikymmenten päässä, sillä sähköalan ratkaisut kantavat pitkälle. Tiedätkö, mihin sähkölaskulla maksamasi eurot menevät? Sähkön voi ostaa eri yhtiöltä kuin sen siirron, ja siksi moneen kotiin tulee kaksi laskua, mutta kaiken kaikkiaan sähkömaksut voi jakaa karkeasti kolmeen osaan. Sähkön vähittäishintaan, sähkön siirtomaksuihin ja veroihin. Sähkön vähittäishinta koostuu energiamaksusta, joka sisältää asiakkaan käyttämän sähkön, sekä perusmaksusta, jolla katetaan muun muassa asiakaspalvelukuluja. Sähkön siirtomaksut sisältävät perusmaksun, jolla katetaan siirtojärjestelmän ylläpito- ja parannuskustannuksia, sekä maksun varsinaisesta sähkönsiirrosta. Verot muodostavat kolmanneksen sähkömaksuista. Sähkönmyynnin loppusummasta peritään arvonlisäveroa ja siirtomaksujen yhteydessä veloitetaan käyttöön perustuva energiavero. Kuluttajilla on mahdollisuus valita itselleen sopivin sähkönmyyntisopimus. Joillakin energiayhtiöillä on valikoimissaan erilaisia sopimusmuotoja samaan tapaan kuin pankeilla lainojen korkovaihtoehtoja. Kannattaako siis valita sopimus, jossa sähkön hinta pysyy samana 2 vuotta? Vai valitako sopimus, jossa sähkön hinta tarkistetaan 3 kuukauden tai kuukauden välein? Tulevaisuudessa on myös mahdollista tehdä sopimus, jossa seurataan päivittäin vaihtuvaa tukkuhintaa. Sähkön kuluttaja joutuukin kysymään itseltään, hakeako vakaata hintaa vai hyödyntääkö sähköpörssin hinnanvaihtelut. Lähivuosina kuluttajan valinnan mahdollisuudet kasvavat entisestään, kun sähkösopimuksen voi tehdä vaikkapa Norjassa toimivan yrityksen kanssa. Tällä hetkellä yhteispohjoismaisuus koskee vain tukkumarkkinoita. Tavoitteena kuitenkin on laajentaa myös sähkön vähittäismarkkinat Pohjoismaiden ja jopa koko Euroopan laajuisiksi. Markkinoiden yhdistyessä tarvitaan yhdenmukaiset toimintatavat ja säännöt, esimerkiksi sähkösopimusten tekemiseen ja vaihtamiseen. Nykyään ollaan entistä tiedostavampia myös sähkönkulutuksessa. Esimerkiksi etäluettavat sähkömittarit auttavat kuluttajia pienentämään omaa sähkönkulutustaan ja samalla keventämään sähkölaskua. Monet yhtiöt tarjoavat mahdollisuuden seurata kulutustietoja internetissä lähes reaaliaikaisesti. Pohjoismaissa sähkönkulutus henkilöä kohden on Euroopan suurinta. Kaikilla sähkönkulutukseen vaikuttavilla valinnoilla onkin merkitystä niin sähkölaskun kuin ympäristön kannalta. Esimerkiksi pelkästään Suomessa on arviolta 2,4 miljoonaa digisovitinta, joiden valmiustilan ylläpitoon kuluu vuosittain enemmän sähköä kuin itse katseluun. Vaikka yhden digisovittimen vuosittainen kulutus valmiustilassa on pieni, vain noin 10 euroa sähkölaskussa, kasvaa luvusta huikea, kun se kerrotaan koko maan käyttäjämäärällä. Pienillä asioilla on lopulta suuri merkitys.